Tätä nähty, mutta näin. Välillä, että onko niissä niinku silleen, että siinä parempi vaihtoehto? Vetyautohan on periaatteessa sähköauto, mutta se millä se sähkö tuotetaan on vain erilainen tapa. Kun sähköautoon se ladataan jostain latauspisteestä, niin tässä vetyautossa sinne tankataan vetyä ja se sähkö tehdään siinä autotilassa. Miten tämmöiset plussat ja miinukset, että kumpi, jos niitä vertailee, niin meneekö se tasan vai onko joku parempi? No ainakin se on tuon vetyauton etu ja siinä on pidempi toimintasäde, koska sähköautossa niin ne akut vaatii tosi paljon tilaa ja vaikka niille varataan paljon tilaa, niin se toimintasäde ei kuitenkaan sitten ihan niin hyvä. Entä mitä te luulette, että mikä olisi ihan niin normaalia, että jos mä nyt menen autokauppaan, niin mä ostan sieltä vetyauton? No 2017 on Hyundai luvannut tuoda semmoisen markkinoille. Toki muutkin valmistajat on sitoutuneet kertomaan erilaisista suunnitelmista. Ja periaatteessa se on jo tänä päivänä mahdollista. Joo. Niistä polttokennoista, oli se jo elektronyysi, mitä ne sitten hyödyntää. Joo. Että meillä on just kemian neloskurssilla aiheena ollut tämä, jos mennään sille ihan peruselektrolyysiin, siellä tapahtuu, että miten se, jos mennään ihan tälleen, ihan lähitasolle, että mitä siinä tapahtuu. Siis se vety menee sinne anodille ja se välittäjäkalvo, proton exchange memory, se päästää ne protonit läpi, mutta ei elektroneja. Elektronia pitää kiertää sieltä ulkoisen kehän kautta sinne katodille, jolloin siinä matkalla muodostuu sitä sähkövirtaa. Ja sitten kun se happi syötetään siellä sinne katodille, niin sitten sieltä tulee lämpöä ja vettä tulokseksi. Meillä oli vielä tuosta talvi, että miten toi talvella toimii, että onko se ihan silleen, että kun meilläkin on pakkassa aika paljon täällä Suomessa, niin toimiiko se kuitenkin ihan normaalisti? Joo. Eli valmistajan suositus lämpötila on -20 ja +40 tällä autolla. Ja se pakkasraja on lähinnä sen takia, että se polttokennoprosessi ei lähde niin sitä kylmämässä välttämättä käyntiin. Niin kuin kerran oltiin tammikuun lopussa siellä Vuokoskella, pidettiin tilaisuutta ja oli kylmempää kuin 20 astetta pakkasta ja se ei ollut mitään vaikeuksia sen kanssa. Ja tosiaan se pakkaraja on lähinnä sen prosessin käynnistymisen takia vaan. Sitten kun sen polttokennoprosessin saa siellä käyntiin, niin sitten ei ole mitään väliä, kuinka kylmää on. Eli se ei periaatteessa haittaa, että jos se auto seisoo, että sille ei ajeta, että siitä jos on kylmää, että se on vaan se itse ajossa se. Joo, eli se on sen käynnistyvuuden takia se pakkaraja. Okay. Eli jos auto säilytetään tallissa, vaikka on 40 astetta pakkasta, pärätetään siellä tallissa käyntiin, sillä voidaan ajaa siellä 40, se ei hyydy. Okay. Kiitos tosi. Kerrot vaikka, että kuka oot ja miten sä oot päätynyt tänne Vuokosken johtoon. Joo, mä oon Kalevi Korjola ja mä oon Vuokoskelle tullut vuonna 1983, eli 31 vuotta sitten. Mä tulin tekniseksi johtajaksi ensin, tai siis insinöörihommia tekemään ja sitten mä tulin tekniseksi johtajaksi. Ja nyt mä oon ollut sitten 2 vuotta Vuokosken toimitusjohtaja, että
pikkuhiljaa niin kuin kasvanut tähän tehtävään. Ja multa sitten kysyttiin, että mä oon niin kuin ensimmäinen suvun ulkopuolelta tuleva tai perheen ulkopuolelta tuleva toimitusjohtaja. Että tämä on 132 vuotta vanha yritys. Ensimmäinen kerta nyt, kun Palmberg ei ole toimitusjohtaja. Mitä sun niinku työnkuvaa sitten kuuluu? No tällä hetkellä, aikaisemmin mä vastasin oikeastaan niin kuin meidän tekniikasta, kaikista tuotantolaitoksista, tuotannosta, hankinnoista osittain. Mutta tänä päivänä mä vastaan siitä, että tämä yritys niin kuin kaikin osin pärjää. Eli mä johdan tätä yritystä. Mulla on alaisia 180 ja mulla on 8 eri osastopäällikköä, jotka hoitaa niin kuin omia alueitaan. Ja he sitten raportoi mulle, että me yhdessä määritetään työtavoitteet heille. Että me ollaan yhdessä määritetty oikeastaan Voikosken visio 5 vuoden päästä, mikä on Voikosken visio 5 vuoden päästä. Sitten niin kuin työtavoitteet tälle vuodelle ja sitten jatkuu. Eli ihan pala palalta tehdään tätä työtä eteenpäin. Ja tärkeä osassa on sitten tietysti henkilökunta. Eli ihmisethän nämä hommat tekee. Et se on niin kuin hirveän tärkeää, että meillä on hyvä henkilökunta, jotka on koulutettu ja ne osaa työnsä ja ne on motivoituneita, ne hymyilee. Okei, onko tämä niinku mahdollista saada tällainen, tai niinku tämä vety niinku kannettavaksi Suomessa, että just kun niinku, et me saataisiin niitä jakelupisteitä niinku ympäri Suomea ja sitten kuitenkin niitä autojakin, kun ne on kuitenkin niinku nyt tosi kalliita, niin onko se niinku... On. Mä näen vahvasti tänne, että tämä on mahdollista ja se voi olla yllättävää vielä, että kuinka nopeasti tämä tulee mahdolliseksi. Eli mä toivon silleen, että tästä tulee positiivinen yllätys. Tähän tarvitaan niin näitä vedyn tuotantoa. No te näette tuossa mun esityksessä, että vetyä meillä on aika paljon. Että se on niin kuin kotimainen polttoaine, että siitä vedestä tehdään. Ja sitten meillä on nämä tankkausasemat, meillä on niin tämä tekninen konsepti on aika pitkällä. Eli kun niitä ruvetaan sarjatuotantoon tekemään, niin ne on halvempia. Ja nyt sitten, niin mä uskon, että tämä kilpailutilanne niin sitten täällä autovalmistajien puolella on sellainen, että niin he haluavat olla etulinjassa monet, varsinkin eteläkorealaiset ja japanilaiset. Eli he haluaa, että he rupeaa tekemään tätä eteenpäin. Ja siellä on myöskin muu paine, koska siellä on yhteiskunnan paine. Siellä on isot ympäristöongelmat, eli heidän niin kuin maissaan tarvitaan niin kuin uusia ratkaisuja ja he näkevät, että heillä tarvitaan sitä ja koko maailmassa tarvitaan ja me halutaan olla tässä mukana. Eli kun katsotaan tämä koko ketju, niin siellä on mahdollista, että tämä tulee hyvinkin niin kuin tällaiselle taloudelliselle tasolle muutamassa vuodessa. Mä toivon, että se tulisi alle 5 vuodessa, mutta voi olla, että se on 5 ja 10 vuoden välillä. Mutta kuitenkin aika lähellä. Mä oon 31 vuotta katsellut tätä juttua. Ja me ollaan aina menty niinku 2 askelta eteen, 1 askel taakse ja välillä 2 askelta taakse. Mutta nyt niinku viimeisen 5 vuoden aikana musta on ruvennut tuntua, että okei, nyt tää lähtee. Nyt tätä ei estä mikään, nyt tää menee. Joo, mitä kehitettävää tässä vetytuotannossa vielä silleen niin kuin päällimmäisen? No, käytännössä siinä on sellainen kehittäminen, että jos vetyä, silloin on monta eri tekniikkaa, millä sä voit niin kuin sitä tehdä. Et ykkösjuttu on se, että se vety, mikä menee taivaalle tänä päivänä niin kuin sivutuotteena, että se kaikki hyödynnetään. Ei laiteta yhtään taivaalle. Jos se jossain kemiallisessa prosessissa tulee, niin se otetaan talteen ja se hyödynnetään. Käytetään se ensimmäisenä. Sitten toisena on se, että puhdas valmistusmenetelmä on vettä hajottamalla, vesimolekyyliä hajottamalla. Ja siinä tarvitaan sähköä sen tekemiseen. Eli jos sitä tekniikkaa voidaan parantaa, että kulutetaan vähemmän energiaa sen vesimolekyylin hajottamiseen, niin se on tietysti iso edistysaskel. Toisaalta uudistuvat energiat, niin kuin tuulienergia, ja sitä on ylijäämää, että sitä ei pystytä laittamaan mihinkään. On järkevää tehdä sitten vetyä. Eli melkein niin kuin erittäin halvalla hinnalla tehdä vedyksen ja käyttää polttoaineena. Eli näistä tarvitaan niin kehittämistä. Paljon tuossa teidän vedystä, mitä te tuotatte, niin on niin tuollaista sivutuotevetyä? No, meidän oikeastaan
se on melkein 100% tällä hetkellä sivutuotevety. Eli me otetaan se talteen tuolta Äetsästä ja Joutsenosta, Kemiran tuotantolaitoksilta. Eli heille syntyy sivutuotevetyä, niin me sivuvirta otetaan sieltä ja puhdistetaan, komprimoidaan se. Ja siellä on paljon enempi vielä. Mutta nythän me rakennetaan Kokkolaan sit omaa vetytehasta, uutta vetytehasta. Että sitten tämä sivutuotevetymäärä ehkä vähän niin kuin laskee, mutta kuitenkin että se on hyvin merkittävä. Tuosta esityksestä nähtiin, että Saksassa oli paljon enemmän näitä vetytankkausasemia ja Norjassa ja Ruotsissa kanssa. Niin kuin, milloin Suomi kirii mukaan tähän näin? No, nyt juuri. Eli käytännössä meillä on nyt 2 tankkausasemaa ja sitten meillä on 3. rahoitus haussa. Ja nyt me tarvittaisiin vaan niin muitakin ajoneuvoratkaisuja kuin pelkästään Voikosken yksi auto. Eli Helsingin kaupunki esimerkiksi ostaisi 10 tuollaista Hyundaita vaikka vanhustenhoidon huoltamia hoitoa niille työntekijöille ja sitten muutama bussi Helsingissä ihan julkiseen liikenteeseen voitaisiin laittaa. Niin tämän tyyppisiä ratkaisuja, niin tällä se lähteisi. Onko tuossa niinku... joo. Miksi esimerkiksi Saksassa on sitten niin paljon enemmän niitä? No tietysti Saksa on paljon suurempi maa, siellä on paljon isommat resurssit, siellä on tutkimusta paljon, eli silleen se vaan menee aika monessa asiassa, että nämä isot maat ja niillä on isommat, aika monesti puhutaan rahasta. Niin, valitettavasti. Sitten tuosta, että miten toi on niinku muualla maailmalla, että onko niinku muutkin maat, niinku, nyt kun se on Saksassa tosi niinku iso juttu tai siellä se niinku paljon näitä, niin onko niinku muut maat tässä niinku kans niinku innostunut ja alkanut niinku kehittää? On. Eli mä luulen, että joka puolella tätä pohditaan kovasti. Joka puolella, että Japani, Kiina, Etelä-Korea, Euroopan maista. Pohjoismaat on aika niin kuin etulinjassa. Eli täällä on aika paljon tätä kehitystä ja täällä on niin kuin hyviä ratkaisuja. Mutta Euroopan laajuisestikin niin kuin Saksa on varmaan sitten seuraavana. Englannissa on, Amerikassa, Kaliforniassa erityisesti on paljon. Etelä-Amerikka on vähän hiljaisempi, mutta mä luulen, että kun tämä lähtee, niin pikkuhiljaa kaikki tulee mukaan. Joo, niin näistä näitä riskejä, että niin kuin tämän kuljetuksen ja säilytyksen kanssa, että minkä kokoisista voi säilyttää ilman, että se tulee vaarallista. No, käytännössä, niin jos sulla on ne säilytysastiot, yleensähän ei tehdä valtavan isoa varastoa, että yhdessä yksikössä on paljon, vaan siinä on pieniä yksiköitä ja niitä on paljon. Eli tämmöisiä niin kuin kuljetusyksiköitä ja varastointiyksiköitä, että siellä saattaa olla aika paljon se kokonaisvolyymi olla iso, mutta ne on vain pieniä palasia laitettu, jotka ne olisi niin kuin turvallisempia ja helpommin hallittavissa. Ja niin kuin mä kerroin tuossa esityksessä, niin vety sinällään, niin 100% vety, niin sehän ei pala. Että se ei ole millään tavalla palava kaasu. Se tarvitaan aina sitä ilmassa olevaa happea, että ilmaa 5% 75% mukaan, jotta sä saat syttyvän seoksen. Niin siinä mielessä tämä varastointi kun tuodaan tankkausasemille tai kun tankataan autoihin, niin se on suhteellisen turvallinen järjestelmä. Mutta miten se saadaan sitten niinku eristettyä ihan kokonaan ilmasta pois? Se, että se on paineastioissa. Käytännössä kun se valmistetaan, niin se on suljettu prosessi. Eli käytännössä se on niin kuin säiliössä koko ajan. Eli kun se valmistuslaitoksella tehdään, niin tähän täällä tehdään, ja tässä on varasto tai kuljetusyksikkö, niin tämä on kaikki niin kuin suljettua. Siellä ei ole ilmaa. Silloin kun aloitetaan tekemään, niin se on puhdistettu. Eli sinne laitetaan typpeä ylös, se poistetaan ilma. Että se pitää olla turvallinen, kun aloitetaan. Ja sitten sen jälkeen, kun ruvetaan sitä valmistamaan, sitä rupeaa kertymään sinne laitokseen. Ja sen jälkeen kaikki putkistot, mitkä menee tänne, niin ne on kaikki myöskin turvallisia. Ja sitten se menee 100% tänne ja tällä kuljetetaan sitten. Ja sitten käytetään tankkausasemassa. Eli se on ihan suljettu prosessi. Sanonko selkeästi?
Joo, no, onko sinulla vielä mitään sanottavaa niin lukiolaisille, että niin kuin, mitä niiden pitäisi tietää vedyn käyttömahdollisuuksista? No mun mielestä lukiolaisten pitää tunnistaa tämä, että vedyn mahdollisuudet, että se on kotimainen, ei tarvitse mistään kaukaa tuoda niin kuin öljyä tuoda tällä, vaan meillä on vettä vaikka kuinka paljon, se on melkein ehtymätön niin kuin luonnonvara. Sitten tunnistaa nämä turvallisuusasiat tässä, että miten niin kuin vetyä käsitellään. Vety on sinällään niin kuin yleisin kaasu tässä meidän maailmassa ja sitä on yli vuosisata jo käsitelty ja pääsääntöisesti se on mennyt kaikki ihan ok. Ja se on niin kuin turvallinen polttoaine tulevaisuuteen. Okei. Kiitoksia.